Terve ja heipä hei, se on Sakke taas ja tervetuloa tänne Tierlist-videon pariin, jossa tällä kertaa arvioidaan kaikki emojit, koska miksei. <tuh> Tämmönen loistava idea tuli mulle. Mutta joo, <tuh> mä oon täällä kanavalla tehnyt paljon Fortnite-tierlist-videoita ja yhden kouluruokatierlist-videon ja mä päätän nyt vähän laajentaa tätä mun toimintaa. Nyt mennään, mennään ränkkäämään emojit täällä. Tosiaan näitä emoja ei ole niin perhaasti. Mä siis kaikkia Mä laitan vaan naamaa tässä ja käsi laitan tähän. Mutta tosiaan niitä on sen verran paljon, että mä tuskin... Mä tein varmaan tästä kaksiosaisen videon, koska mä en tässä videossa mitenkä mitenkään saamaan kaikkea. Mä tästä jotain kahden tunnin videota. Mutta joo, tosiaan näin ränkkeinä täällä on napakymppi. Se meinaa sitä, että ei voi loistavampaa valintaa olla. Sitten täällä on hyvä valinta, joka meinaa, että, no, hyvä valinta. Se on hyvä emoji-valinta viestiin, niin kuin viestiin. Öö, sitten täällä on ajaa asiansa. Se on semmonen ihan perus OK emoji, että ei nyt mitään, äh, niinku, wow, mitä, tuo emoji tekee sitä viestistä paljon paremman, mutta se on vaan niin kuin olemassa. Sitten täällä on pikkulapsi. Se meinaa sitä, että vaan pikkulapset käyttävät tätä emojia, eli kun pikkulapset tutustuu öö, viesteen ja emojien, ihmeellisen maailman, niin ne saattaa käyttää emoja, kukaan ei käytä oikeasti ikinä. Se meinaa pikkulasta. Meillä ei pikkulapsi tiedetä. Ja sitten täällä on viimeisimpänä niin huonempana huonompana tiedinä, ei saa lisääntyä. Eli emoi, joka ei saa missään nimessä saada lisää variaatioita. <tuh> että ihan surkee emoji. Ensimmäisenä täällä on piruemoji. Öö, mä en käytä piruemojeita, en sitten yhtään. En muista milloin olisin viimeksi käyttänyt, ehkä pikkulapsena. Mutta mä tiedän, että näitä johtut käyttää. Ja varsinkin Twitterissä käytetään tosi paljon piruemoja, että <coughs> mulla on tämmönen peli kehitteillä. Tai <coughs> jotain tällaista laitetaan. Että kyllä pi piruemoja käytetään, mutta ainakaan henkilökohtaisesti itse en käytä piruemoja. Joten mä otan sen ajaa asiansa tiediin. Näistähän on kaksi variaatiota. Toinen on tämä vihane ja toinen on se niinku hymyilevä. Se hymyilevä on parempi kuin tämä vihanen, koska se on semmonen niinku... <coughs> ja on vaan semmonen niinku... Tällainen. Että jos se hymyilevä piruemoja on parempi. Sitten täällä on Dwayne Johnsonin lempi-emoji eli kulmakarvan nosto-emoji. Tai <tä> just vitsi. <tä yksi tukoha> Tosiaan kulmakarvan nosto-emoji. Ainakin tässä kuvassa se näyttää rumalta, mutta Whatsappissa se on paljon siistimmän näköinen. enemmänkin ränkkään tässä Whatsappin kautta, koska minä no, on eri viestintäpalveluissa eri näköisiä emojeita. No sama emoji, mutta eri variaatio tai semmoinen. Niin kuin... Kyllä tiedät, että sinä, esimerkiksi Twitterissä on ihan erinäköiset nämä emojit mutta mä mietin tässä niin kuin Whatsappin kautta nää. mä laittaisin kyllä tämän kulmakarvan nosto emoji varmaan napakymppiin, koska joo, se on kyllä napakymppi. Tämä ei mene sen takia napakymppiin, koska ainakin henkilökohtaisesti mä käytän tätä tosi useasti. Öö, yleensä kun mulla on viestejä, kun kaverilla on ihmeellisiä viestejä, niin mä oon vaan sillä what? On no, sillä että mä käytän ainakin henkilökohtaisesti useasti, tosi, tosi useastikin tätä kulmakarvan emoja. Joten sen takia se menee napakymppitieriin. Sitten täällä on vihanen emoji. tämä on se ihan perus. Tästähän on se versio, missä on punainen naama. Mutta joo, en henkilökohtaisesti ikinä käytä vihaemoja, ei tämä paitsi emoja, koska mä suutun aika useasti, mutta en tätä emoja henkilökohtaisesti itse käytä. En näkään muunkaan käyttävän tätä juuri ikinä, koska tyypit käyttää sitä punanaamasta, Eli mä otaisin tämän pikkulapsitieriin, joo. Tai mä otan ajaa asiansa, ei tota kukaan käytä, mutta se on hyvä emoji silti. Mutta se punainen on paljon parempi, se punainen variaatio tästä. Sitten täällä on säikähtänyt kautta hämmästynyt tai pelokas emoji. Mä en itse käytä täällä ainakaan melkein yhtään, mutta ainakin yksi mun kaveri käyttää tosi paljon tätä emoja. Ja kyllä mä näen tämän, jos miettii Twitterin kautta, että tyypit käyttää tätä, niin kyllä aika moni käyttää tätä. Mä, mä mietin, Twitterin kautta enemmän, koska mä en saa ikinä viestiä. Mä, mä katson vaan Twitterin twiittejä sieltä. Niin. Joo, tää on aika neutraali. Tää laitetaan ajaa asiansa. Toi olisi melkein hyvä valinta, mutta mä pistän sen ainakin itse henkilökohtaisesti neutraali. Sitten ollaan kuset housussa emoi ilmeisesti. Kyllä niin näyttää siltä, että nyt on niinku pahassa virussa tämä tyyppi. Öö, tätä ei käytä kyllä kukaan. Mä laitan suoraan tätä. No en mä kyllä ei, ei saa lisääntyä, koska ei tässä niinku mitään vikaa ole, mutta pikkulapset käyttää tätä. Mä en ikinä kenenkään käyttävän tätä, en oikeasti ikinä nähnyt. Mutta on toi ihan niinku siisti emojia. kyllä sillä on tarkoituksensa, mutta enemmänkin pikkulapsien keskuudessa. Joten mä laitan sen tuohon pikkulapsitieriin. Oi, oi, nyt tulee kyllä top 3 mun lempeemoja. Varmasti on siinä joukossa tää. Eli tosiaan tää on tää niinku helpottunut kautta iloinen emoja tai tämmönen. <coughs> niin, tämmönen. Mä käytän tätä sika useasti ainakin henkilökohtaisesti. Aika harvoin näen kenenkään muun käyttävän tätä, mutta ainakin minä käytän tätä ihan jatkuvasti. Varsinkin YouTube-viesteissä. Jos mulle tätä hyvä video ja mä vastaan siihen, niin mä käytän tätä. <laughs> Että kyllä, ainakin juut mun omassa YouTube-kanavassa mä oon käyttänyt editin tätä emoja ihan varmasti. Tai 12D on varmaan niiden mutta se ei ole emoji. Joten joo, kyllä, tämä niin menee suoraan napakempi Mikä on tämän emojin pointti? Sillä on suu auki, siinä näkyy hampaat tossa. Tästä muista toinenkin versio, joka on paljon hienomman näköinen muistaakseni. Että joo, tämä menee kyllä, ei saa lisääntyä tieri. Mä en, en ikinä käyttäisi tätä tästä on hienompakin versioita. Mä tiedän, että yksi mun kaveri on käyttänyt tätä jonkin verran joskus, mutta mä en tiedä miksi. Tämä on vaan tyhmä emoji. Toi on turha emoji, joten mä otan, että ei saa lisääntyä tieri. Ui jumaa, sitten on kakkaa emoji. Huh, Nyt kyllä haisee. Mä en itse käytä paljon kakkaajamoja, mutta kakkaajamo on just täydellä hakea, mistä sä et niinku tykkää viestiä. joko, että oli kyllä surkea leffa, niin kakkaajamoja siihen perään, niin sun viesti on heti paljon parempi. <coughs> että joo, mä, mä laitan kakkaajamojen kyllä napakymppitieri. Sitten täällä on suu auki, leveä, hymy, iloinen, emoji. En mä tiedä, en mä tiedä mikä näiden emojen nimet on. Kyllä mä vaan keksin jotain, mutta onhan toinen aika hyvin kuvailtu. Öö, mä en käytä henkilökohtaisesti tätä hymyilevää emoja melkein ollenkaan. Mä käytän kaikkia muita hymyileviä emojiita, emojeita, ainakin osia. Mutta tää ei kuulu niihin. Mutta tää on kiva emoji, mä otan sen kyllä hyvä valinta. Hyvä valinta mä vaan itse käytän paljon. Sitten täällä on tämmönen badass kissa -emoji. Mikä tää on niinku ilme? Onko toi niinku vai onks se niinku iloinen? Mä luet toi enemmänkin iloinen kissa emoji, mutta tästä on kyllä erikseen ilo iloinen kissa emoji. En tiedä. Tämä menee kyllä pikkulapsitieriin. Mä käytin tätä pienen lapsena aivan jatkuvasti, näitä noita kissa -emojeita. Mutta tämä on kyllä todella turha emoi kyllä mun omasta mielestä. Joten menee pikkulapsitieriin. Sitten täällä on kädet yhteen lyö emoji. Tosiaan tätä mä käytän ainakin henkilökohtaisesti tosi useasti. Yleensä siihen tarkoitukseen, että jos, jos, vaikka elokuva on hyvä, niin mä voin sanoa, että oli kyllä hyvä elokuva. Ei muuta. Ja laitetaan kädet yhteen tällä, että that, that's it. Tämä on niin tämmönen that's it emoji. Et ainakin henkilökohtaisesti mulla tämmönen suoraan napakymppitieri. Pelle Hermanni emoji. Tää on ihan siistin näköinen joo, mutta kuka tätä käyttää? <laughs> Nuke, no, okay. on täällä jotain käyttökohteita, että niinku, jos joku vaikka kirjoittaa Whatsappissa, että toi on kyllä ihan Pelle-tyyppi ja laittaa tämän, mutta ei kukaan edes kirjoita, niinku, ei kukaan laita tätä emojia se, semmoisen viestin perään. Enkä mäkään nähnyt sellaista viesteä ylipäätänsä. Joten mä laitan, että pikkulapsi. En mä oikeasti ikinä ole nähnyt kenenkään käyttävän moi. Sitten täällä on itkuemoji. Tää, tästä on muitakin versioita, mutta onko tää niinku enemmän tämmönen, niinku, niinku, että ei mun oikeasti itketytä emoji tämmönen? Koska mun mielestä, kun mä nähnyt Twitterissä näitä käytettävää, niin tyypit saattaa niitä siihen tarkoitukseen, että niinku, ö, itkua. Että, en mä tiedä. Tää on vähän vaikea emoji tulkita. Mä näen tätä aika paljon. Mä en ite käytä tätä versiota ikinä, joten mä laitan ajaa asiansa. Ei, se on sinne valmiiksi. <laughs> Joo, tämmönen ajaa asiansa tieri. En ite käytä paljon, mutta näen aika paljon ja ihan käytännön emoji. Kylmä emoji. Öö, mä muistan silloin, kun tää tuli tonne Whatsappiin. Mä sanoin, mitä? Täällä on kuuma ja kylmä emoji. Huff, huff. Tän voi olla viestin perään kuin Ice Cold. Toi oli kyllä ihan Ice Cold äijä, toi yksi tyyppi. tai on tällaista. Mä en käytä tätä ikinä, mutta tää on hyvä valinta kyllä kyllä toi on niinku, se riippuu vaan tekstistä. Kaikki riippuu tekstistä, minkä emoja laittaa perään, mutta toi on hyvä valinta mun omasta mielestä, vaikka mä en itse käytä on ikinä. Sitten täällä on emoi. Tai just tämmönen, mikä laitat, kun sä niinku joku karmittaa. vaikka hämähäkit. Hämähäkit. Tai sakkeplesin kanava. Tai just tommonen emoi. mä käytän tätä joskus. En äh paljon muiden käyttävän tätä emoja, mutta kyllä tää menee tonne hyvä valinta tieriin, koska toi on hauska. Toi on hyvin tehty emoi. Niin kun, no to, jos mä kirjoitan vaikka jotain, että hämmähäkit, niin kyllä sä ton emojen laitat siihen. <laughs> se on pakko laittaa. Toi niin kun vahvistaa sun tunnetta. Sitten täällä on vähän alakuloinen emoji. Öö, näitä tämmöisiä niin kuin, pieni on ihan sikana, joten nämä unohtuu aika helposti mulla. Mutta en muista milloin sen käyttänyt viimeksi, en muista milloin nähnyt näitä. Mutta en mä tiedä, tää on ihan basic. Mä otan ajaa asiansa. Nää hymy on aika lailla ihan basickeja. Että ei näissä niinku mitään erikoista. Että ajaa asiansa suuri osa näistä. Cowboy emoji, eli lehmäpoika emoji. Öö, tää on hauskan näköinen. Mä tykkään tästä hymystä ja tosta hatusta. Että jeehaa, mä oon lännen nopei. Tää on kiva emoji mun omasta mielestä. Mutta mä en käytä tätä. Mä aika harva käyttää tätä. Mutta tää on, tää on musta kiva. mä oon tässä hyvä tieriin, koska... Toi just tommonen, että mä oon lännen nopei. Toi on hauska ja moi, hyvin tehty. Mä oon hyvä valinta tieri, vaikka ei varmaan kukaan käytä viesteissä, mutta anyway, kuka sanoo, että tieri pitäisi paikkaansa. Siis nämä kissaimot on just tällaisia, että mä niin ymmärrän tämän pointtia. Että kissat on ja joo, mä tykkään tosi paljon itse kissoista. Mutta miksi sä ottaisit tämän mieluummin kuin sen normaalin, missä tulee kyynele emoji? Miksi sä ottaisit tämän kissaimon mieluummin? Miten se kissa niin vahvistaa siinä sun viestissä, että tykkäät kissosta, ok. Mutta mikä näiden kissaimojen pointti oikeasti on? Että joo, mä sanoin sitten pikkulapsitieri ja en mä tiedä. Se on ehkä enemmän pikkulapsitieri, kun ei saa lisääntyä tieri. Mutta muista kissaemoita on vartenkin niin turhia, että... mitä ei vaan käytä normaaleja emojeita? Pikkulapset käyttää kissaemoita, vaikka kissat, ja, kissat onkin söpöjä. Aha, oh, tässä näköjään tulee heti seuraavana tämä, mistä mä puhuin. Että joo, tää on niinku parempi kuin kissa mun omasta mielestä. En mä näe mitään syytä käyttää kissaemoja niinku tämän sijasta. Että tää on muista paljon parempi kuin kissaemoja. Mutta joo, tää menee hyvä valinnat tää kyynel emoji. Toi sopii moneen tilanteeseen. Ja sitten täällä tulee pusu emoji. Öö, ei oo joutunut käyttämään itse tätä ollenkaan. Mutta kai ihan kiva niille, joilla joku tyttöystävä tai jotain. Et mä laitan varmaan, että... Mm, se toinen on paremmin, missä niinku sydän on tossa mun mielestä. Mutta en tiedä, kun ei oo en ole pahemmilla ottanut kellekään pusuemojeita. Että. Mä voisin laittaa tätä ajaa Sen tieriin. Se, missä se sydän, on paljon siistimän näköinen mun omasta mielestä. Sitten täällä on masennusemoji. Ainakin mä kuittelen, että on masennus, kun toi näyttää siltä, että elämässä ei enää mitään pointtia. Että Musta tää on hyvä valinta, mä ottaisin se jo. Hyvä valinta tieri. Ei mulla oikein mitään sanoa kaikista näistä emojeista, koska joku emojit on vaan niin simppeleitä, mutta toi toimii monessa tilanteessa. Öö, ihan siistetit tehty. Tässä videossa ei ole mitään pointtia. No nyt tulee kyllä pikkulapsen valinta, että joo. Käyttikö siis En mä kyllä ikinä, silloin kun mä olin paljon pienempi, mä en ikinä käytänyt tätä emojia. Mä otan, se ei saa lisääntyä tieriin. Toi on toi niinku herra bang bang, herra bang bang emoji. Ei tuolla niinku mitään pointteja. Käytät mieluummin vaan aurinkolasia emoja. Tai vaikka sitä jotain tiimalasi emoja. Mutta miksi sä sitten tätä emoja? Mä en oikeasti ikinä. En lekit ole ikinä nähnyt kenenkään käyttävän viestissä tota. Ennen silloin kun mä olin paljon pienempi, niin en mä, en tätä, kukaan muukaan käyttänyt tätä, muuka tätä emoja. Joo, ei saa lisääntää. Toi on aivan turha emoi. Herra bang bang emoi. Siis mä en jaksa näitä pikkulapsen emoja. Ei tääkin. Tää on ihan suoraan pikkulapsitierien emoi. Siis kuka tota käyttää? Ei kukaan. <tuh> <tuh> ei voi olla. Mä laitan vaan kaksois.o siihen niinku iso o. Mutta ei mä, mä niinku laita mitään. Niinku toi, ihan kuolee. Toi saa sydänkohtauksen. Toi on sydänkohtaus emoi. Toi kuolee siihen kun se saa niin ison järkytyksen. Kuka tota käyttää? Mä en ole ikinä nähnyt kenenkään käyttää tätä emoja. Nyt tulee aika erittäin suuri emoji. Tää on oikeesti jotenkin sattu, aika itketyttää itekin. Alkaa, alkaa herkistää, kun katsoo emoja. Tuota emojia. Toi näyttää just siltä, että toi on saanut pakit joltain tytöltä, tää emoji. Että, ai, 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 ai. Jotenkin herkistyttää tää emoji tosi paljon. Tää on mun vaan parempi versio tästä, tästä emojista. Mutta en mä tiedä. Mä olen se hyvä valinnatieri. Ei oo pahemmin tullut itekään tätä emojia. Mutta joo, jotenkin tosi symppis emoji pää räjähtää emoi. Ei voi olla. Puh. Tämä on mun mielestä vähän turha emoji kyllä. Pakko kyllä sanoa, että silloin ihan ekaa kertaa, kun mä näin tämän emojiin, kun tämä, tuli, niin mä olin varmaan joku vuotias, niin mä katsoin, että täällä on hiukset noin, mikä tossa on. Mä sitten tajunnut, että täällä räjähtää pää, koska toi näyttää Whatsappissa ihan eriltä, mikä tuossa kuvassa tällä hetkellä on, toi emoji. Mä luulen, että se vaikut hiukset tossa, niinku kuin tämmöinen valkoinen hiuspilvi joku tossa päässä tai jotain, mutta joo, se onkin tämmöinen juttu. Mutta ei kukaan tätä emojia käytä. Tää on niinku... Mä sanoisin, että se on pikkulapsen emoji, toi. Mieluummin sä katsot vaan sitä, että sä oot niinku... Jos toi mielestä, että sä oot jotenkin niinku ihan sikahypeissä jostain asiasta, niin sä laitat sen nemoji, missä on sulla... <hys> Jee, tollai. ei Et, etkä tätä, missä lehtää pää. Tää on jotenkin vähän turha. Sitten tulee Are you kidding me, emoji. Öö, tätä on tullut käytettyä joskus, ei useasti, mutta silloin tällöin. En näe kenenkään käyttävän tätä. Mutta en mä tiedä, se voi, se voi pysyä tuossa ajaa asiansa tierissä. Toi on just tommonen, niin kun, että kaveri kertoo sulle jotain, eikä sua kiinnosta, tai se on vaan muuten vaan outa sun kaveri, niin saattaa. toi. Musta tuntuu, että ää, kun, aina kun mä kirjoitan jollekin viestin, niin mä saan vastaukseksi aina tän viestin. Tai ton emoi. <hysy> toi emoi tulee aina kun mun viestin vastaukseksi mun kavereilta. Että joo, kai se on ihan kiva emoi ajaa asiansa. Silmä-emoji, tai silmät emoji enemmänkin. Tästä on erikseen yksi silmä-emoji ja kaksi silmäemoji. Mä katson tätä ihan sika useasti. Mä en niin kuin... tämä vaan toimii joka ikiseen viestiin tämä. Jos kaveri on kertomassa sulle jotain, niin sä voit vaan laittaa tämän silmäemoji siihen, että sä oot niin jännittynyt, että mitähän sä nyt laittaa se kaveri. Niin joo, toi, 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 toimii niin useassa tilanteessa toi silmät emoji, että mä otan sen kyllä napakymppitieriin. Tulee käytetään... Tule itsekin Tule käytettyä tätä niin kuin, melkein joka päivä. No, nyt on tää parempi pusuemo, mistä mä puhun. Tää, on, niinku, tää pusuemo on enemmänkin semmonen, että sä oot kusessa. Että niinku, aina pusuun, tai tämmönen emoji? mutta toi on semmonen, että kusessa. Tää on niinku, semmonen niinku, oikeasti, että sä oot jossain niinku, pitkässä suhteessa, sä tyttöä tai jotain tällä. Että... Joo, mä ottaisin tää hyvä valinta tiedä, vaikka en ikinä käyttää tää, mutta niinku, tää on paras pusuemo, mitä mä tiedän. <laughs> Tästä mä en kauheasti kyllä välitä, että pääkallo emoi. Tää on niin kuin viimeisen vuoden aikana noussut ihan uuteen merkitykseen. Kukaan ei aluksi ikinä käyttänyt pääkalloemoja, mutta ihan yhtäkkiä kaikessa TikTokissa ja Twitterissä, ei oikeastaan ihan kaikessa, videoiden nimissä ja ihan kaikkialla, kaikki käyttää pääkalloemoja siihen, että on niin kuin hauska. Enää ei ole niin kuin itkunauruemoja muodissa, vaan nykyään se on tämä pääkallo aina. Ja se ärsyttää mua, koska mä en välitä muista kahden paljon. Mutta sen takia, että kaikki käyttää pääkaloimoja jatkuvasti, mun on joutunut itsekin aloittaa tämän muihin käyttäminen. mä oon tämän hyvä valinta tieri. Se menisi melkein napakymppiin, mutta mua vaan ärsyttää tämä emoji vaan, kun tää on niin suosittu. <coughs> niinku miksi mistä voi olla tavata niinku tai niin jotain tällaista? Miksi sun pitää ottaa pääkalo, että niinku... <coughs> että se kuolet, kun se on niin hauska se sun viettu. Niin varsinkin TikTokissa toi ja ketuttaa mua, kun Pro siitä atkoo, laittaa sitten se noin ja sen, no sen viereen, niin lopettakaa pääkalueen käyttöä. Mä noin paljon TikTokissa. Vähentäkää sen käyttöä, please. Sitten täällä on emoji. Öö, siis mä en oo itse laita tätä ikinä, mutta täällä on monta käyttökohdetta. Ja yksi mun kaveri laittaa ihan jatkuvasti tää niinku ihan kaikkeen. Jam emoi. Jos katsot tää videota, niin sä tiedät kyllä, että mä puhun susta tällä hetkellä. <laughs> mutta joo, tää on niinku tosi käytetty emojoidenkin joidenkin ihmisten keskuudessa. Ja tosiaan itse en käytä kauheasti tää jam emoja. Mutta on taakin ihan siisti emoi. Mä otan sen tähän hyvä valinta Ei. Kun kissa emoja on muutakin niin tyhmiä, kun miksi sä vaan normaalia emoja, niin kun on tosi käytetty, niin miksi kissa emoji. Siis onhan tää nyt ihan hulvattoman näköinen, mutta niin kuin, ei, miksi sitä kukaan käyttäisi? Mä taas ei saa lisääntyä tietää. En mä oikeasti mä en näe mitään syytä käyttää kissa kun etkunauru emoja, kun on olemassa pääkolla ja normaali emoja. Sitten täällä on säikähtänyt emoji ja kautta kauhistunut emoji. Öö, Muista tätä vuosi vuodelta on paljon vähemmän tää emoja. Mä käytän ennen aika paljon tätä kauhistuneisuusemoja. Mutta nykyään mä laitan vaan 2.o, jos mä oon niinku se emoji, että en mä, mä en käytä tätä emoja ainakaan itse yhtään. Mä, mä laitan vaikka jättää ajaa asiansa, koska toi on ihan hyvä emoji, mutta ainakaan henkilökohtaisesti itse en katsota mä en ikinä enää. Sitten täällä on oksennus emoji. Näytähän on kaksi kappaletta. Toinen on se, missä niinku tulee vaan huono olo ja on lähellä oksentaa ja toinen on tämä, missä tää itse oksentaa että mun mielestä se toinen on paljon parempi, missä niinku pidättelee oksien, on niinku, ei saakeli, tai tällainen, moi, mutta tää on niinku, en tykkää niin paljon tästä. Mä voisin laittaa tää pikkulapsittaa, tai en mä tiedä. Ei tätä oikeasti kukaan niinku, tervejärkinen ihminen käytä. <laughs> ei, ei oikeasti kukaan käytä tätä. Mä otan sen pikkulapsen emoiksi. Sitten täällä on emoji. tämä on ihan simppeli, hieno emoji. jos vaikka saa niinku, jostain pelistä, että tämä pelikin julkaistaan ihan parempi viikon päästä. Vähän niin kuin kanssa kävi, että ne vaan ilmoitti että yhtäkkiä, että tämä peli julkaistaan kahden viikon päästä. Niin kun mä otan kaverille viestiä siitä, niin mä laitan toi siihen. Ketä ei varmaan kiinnostanut, mutta toi just tommonen, kun saa hienoja uutisia tai jotain niinku, Yleensä pelijuutisia mun omalla kohdalla saa jostain, niin mä käytän aika useasti tätä emojia. Että mä tykkään tästä, tää on just tämmönen niin monikäyttöinen emoji. Mä otan tän eri. Sitten täällä on, en mä tiedä vaan, emoji. Öö, tota, mä en ainakaan e, henkilökohtaisesti itse välitä yhtään ihmisemojeesta, mutta tätä mä käytän tosi useasti, varsinkin mun kanavalla. <laughs> Kun katsoja laittaa, että milloin vaikka Fortnite Save the worldia taas, niin jos mä jaksaan vaan vastaa siihen kommenttiin, niin mä vaan laitan tää I don't know, emoja siihen. Joten mä laitan tän hyvä valinta. Tää on ruman näköinen. Tästä voisi tehdä niinku oikein emoipää, minä on kädet niinku sivussa tällä. Mutta en tykkää tästä emoista, miltä se näyttää, mutta tykkään tästä emoista, kun käyttökohtaa on hommalla kohta. <laughs> mutta joo, käytän tosi paljon tätä emoja, mutta se on ruman näköinen. Siis mä unohdin tämän emojen olemassaolo. Ette voi oikeasti uskoa. Oh my god, sokke voi unohtaa joku emojen olemassaolo. Nyt on kyllä, huh, huh. Nyt on kyllä niinku ihan hirveä tilanne, että miten sä voit unohtaa niinku yhden emoji. Joo, eli kipsi päässä emoji. Öö, ne varmaan ajaa sen se eri. Ei ole mitään sanottavaa tästä. Jos se on vaikka sattunut, niin se voi laittaa tähän siihen, mutta... Ei pappahemmin sattunut, mitä tosi laittaa tämmöiden emojiin tai jotain. Että joo, hyvä, hyvä, hyvä emoji, mutta en käytä. Siis mä alkaa pikkuhiljaa ärsyttää nämä kissaemoit. Siis pusu kissaemoji. Mä ymmärrän, kissat on söpöjä, joo, tykkään kissosta ainakin itse enemmän kuin koirista. Mutta kun, miksi? Et sä varmaan kissalta halua pusua, vai halutko. <tuh> <tuh> siis miksi et mä käytä pusuemoja, miksi et just... Nyt riittää oikeasti nää, mä otan, ei saa lisää. Mä otan tän mä otan Kissaimot tänne, että ei saa lisääntöä. Nä näillä ei oikeasti mitään pointtia näillä Ne on kivan näköisiä, joo, mutta kun ei niillä ole mitään pointtia. Tämä niin ta, kaikki tonne, ei saa lisääntöä, tieri. Ei ole mitään pointtia. Siis mä luulin aina, että tämä maskiemo jo vaan se on ihan perustyyppi, joka katsoo sua tällä maskin kanssa. Mutta näköjään, ainakin tästä on tämmöinen versio, mikä näyttää hoitajalta nimenomaan. Koska ei, on tämmöinen iloinen, että Tervetuloa hammaslääkäriin. Katsotaan näitä sun hampaita vähän. Koska siis mä käyn hammaslääkärissä useasti, niin mun mielestä tää, niin kun, joo, tää on varmaan hammaslääkäri-emoji. Tai joku tämmönen lääkäri-emoji. Niinku lääkäri emoji niin Joo, tota en näe ikinä kenenkään käyttävän tätä, tätä variaatiota. Tässä on kaksi versiota. Jos ei ole, niin mä oon koko elämäni valheessa. Mä luulen, että tällä tää on, on silmät auki ja kattoo sua tällä. Mutta joo, mä laitan tän tohon ö, ajaa asiansa tieriin. Ei ole mikään käytetty emoji, mutta... Öö, käyttää ihan hyvä. Sitten täällä on matikan opettajan lempi emoji varmaan. Kuis kuvitellaan ainakin. Eli tosiaan tällä on tämmönen... Mikä toi jo? Missä kutsutaan? Tommonen niinku linssi tossa silmän päällä. Öö, en ikinäkään ehkä käyttävän tätä, mutta ehkä jollain matikan opettaja. Siis mä voisin kuvitella, että joku matikanopettaja. opettaja. Tai ylipäätänsä joku opettaja käyttää sitä tosi paljon. Niin kuin... En mä tiedä. Tää on tosi turha emoji. Mä otan tää pikkulapsitieri. Opettajat käyttää, mutta... niinku... Kuin opettajat ja pikkulapset käyttää, mutta ei kukaan muu tätä. Sitten täällä on oo emoji eli joo, tästä on kai useampi versio tästä O-emojista, ja ainakin mun omalla kohdalla käytetty näistä kaikista, koska noin kulmakarvat on täällä rumat niissä muissa emojeissa. Joten mä otan O-emojiin varmaan napakymppiin, koska mä käytän ainakin itse tosi paljon tätä oo emojia Sitten täällä on ylöskatsova emoji mä koitin ennen tosi paljon emoja, mutta nykyään en, koska en mä tiedä, on muitakin emoja takaa ajaa asiansa paremmin. Ja tää I don't know emoja, mä käytän aika paljon enemmän nykyään kuin tätä. Vaikka on ne vähän eri asia, mutta joo, toi menee hyvä valinta emo. hyvä valinta tieriin kuitenkin. Sitten täällä on vihanen emo, jolta tulee savua, savua si Täällä ei ole nenäsiaraimia. taisi paljon parempi emoista jos täällä olisi kun mä editoin tähän nenä. Niin, eikö ole paljon paremman ne on nyt. <tuhu> Mutta joo, sierän, missä tuleva savu vihainen emoji. Käytin ehkä lapsena, ei ikinä käytä enää, eli kohden mun edes käytetä ainakaan, tietääkseni. Ja mä otan pikkulapsitierin, tota, ei ole tossa mitään pointtia tuossa emojissa. Se on pikkulapsien käyttämä, that's it. Kiroilu emoji. tää on meikäläisen yksi lemppareista, kyllä top kolmeen pääsee helposti. Kiroilu emoji. Koska siis mähän kiroilen jatkuvasti ja aina kun mä oon vihainen, mä otan vaan tämän siihen. jos mulla menee kommentti tunteeseen, mä ikinä tätä sen takia, että mä oon family, family friendly kanava, saa kiroilla. Mutta tää on kyllä loistava emo, niin nyt on osuttu nappiin. Ketkä emoita tekee, en ole ihan varma. Mutta emojen tekijät, oot jos mitä Nimittäin tämmönen napakymppitieri. No niin, day number two. Tää on nyt toinen päivä, kun mä ränkkään emoita täällä ja Jeppi! todella kivaa. Tosiaan seuraavana meillä on täällä vanha kunnon legendaarinen itkunauru öö, tota, tässä on nyt se juttu, että tämä pääkallo on nykyään tämän itkunauru tilalla joka ärsyttää mua edelleenkin. Mutta joo, mä käytin ennen itkunauroemoja ihan jatkuvasti kaikkeen, mutta nykyään mä oon vähentänyt sen käyttämistä. Vuosi vuodelta mä käytän vähemmän itkunauroemoja ja oikeastaan kaikki on alkanut niinku lopettaa itkunauroemojen käyttämiseen, koska se ei ole enää muodissa. Että joo, nykyään se on toi pääkallo nimenomaan. Niin mutta joo, tämä muuten napakymppiin, mutta koska tänne käyttö vähenee kaikkien ihmisten keskuudessa koko ajan, niin mä otan se hyvä valinta, hyvä valinta tieriin kieltä näyttävä emoji olisi seuraavana täällä. Tää on törkeä, jos laittaa jollekin tyypille ja sille kieltä, niin saat kusipää suoraan sanottuna. Mutta jo kukaan ei ikinä kyllä näitä, kukaan käyttää kieliemojeita. Ainoa kieliemoji, mitä käytetään, on se jam emoji. Mutta tää on niinku, on niin sieluton, Kattakaa nyt tätä. Toi, on niinku, kattoo sua suoraan sielu, eikä tällä ole sielua. Tänä on taas tapettu sisäisesti tää emoji. Mutta joo, ihan turha emoji, mutta tämä on aika hauskan näköinen. Tää on hauska. Mä tätä hyvä panna tieri. Okei, niin kyllä laitetaan. tässä ajaa asiansa tieri. Ei tota oikeasti kukaan käytä, mutta toi on jo hauskan näköinen, kun sillä sielua tolla emoilla. Alien emoji. Öö, tämä tää on kyllä nyt niin neutraali kuin voi olla. Siis tässä on, niin kuin, ei ole montaa käyttökohdata tälle emojille. Siis mitä, mikä viesti sulla pitää olla? että sä käyttäisit sen perässä alien -emoja. Et sä oikeesti, et laita ja minkään sun viestin perä. Jos sä puhut alieneista, joka on aika epätodennäköistä, <laughs> <laughs> jos sä puhut jossain viestipalvelussa alieneista, niin sitten sä voit ottaa ton perää. Mutta ei, tos, ei täällä ole käyttökohteita, joten mä laitan tämän vaan johonkin tohon, mikä toi tierin nimi oli, toi ei se on lisääntyä tieri. Alien on turha. Joten siinä oli tää tierlist video tosiaan jos tämä video saa joku päälle tuhat katselukertaa, niin mä voin harkita tehdä tälle jatkoa, mutta näitä emojeitahan on siis ihan sikana vielä lisää tässä. Mä arvioin pelkästään niinku perusemojit, tai näitä ihmisemojiit, mutta niitäkin on vielä puolet lisää, mitä tässä tiedän, että se on jo miksi käytettynä. Mutta joo, mä harkitsen tähän jatkoista saa päälle tuhat katselukertaa. Joka on aika epätodennäköistä, koska teitä ei varmaan kiinnosta, kun mä ränkkään emoja täällä. Mutta joo, laittakaa vielä tykkäystä, tilatkaa kanava, Ulemmat on tosi ilmasta. Ja me nähdään parissa ja siihen asti se on outro-aika.